Vihervarpusella alkavat näihin aikoihin maaliskuun loppupuolella keväiset askareet. Talvesta ovat selvinneet täällä Pohjolassa. Nämä linnut, jotka tällä videolla esiintyvät, ovat nimittäin talvehtineet Suomessa. Suurin osa vihervarpusista viettää kuitenkin talvensa Etelä- ja Keski-Euroopassa. Vihervarpunen on melko helppo tunnistaa näin alkukeväästä, kun samankokoisia lintuja on vielä Suomessa kovin vähän. Koiras on kellanvihreä, mustine päineen ja leukalappuineen. Siivissä keltamusta viirukuvio on lähes poikittain, erona viherpeippoon, jonka keltainen siipiviiru kulkee pitkittäin siiven sivulla. Naarasvihervarpunen on koiraaseen verraten haaleamman vihreä ja voimakkaasti viiruinen. Suomessa pesintä alkaa huhtikuussa, mutta jo tähän aikaan alkavat kosiotoimet. Tässä tuleva vihervarpuspariskunta jo aloittaa toisiinsa tutustumisen. Tämä koiras jo virittelee lauluaan, mutta vain virittelee. Suomen kevät on vaihtelevaa ja muutamanlaiset säätilat ovat omiaan hillitsemään lemmentoimia. Kuuset ovat näin keväisin tärkeitä ravinnon lähteitä siemenineen ja pesänsäkin vihervarpunen rakentaa tavallisimmin kuusen oksille. Vihervarpunen ei kuitenkaan ole kovin ronkeli elinympäristöstään, kunhan havupuita riittää. Lehtipuumetsäkin sopii pesimiseen, tosin sillä edellytyksellä, että siellä on riittävästi havupuita. Naarasvihervarpusen tulee pitää huolta kunnostaan ja tankata ravintoa riittävästi tuleviin toimiin. Sille kun on määrätty näistä kevään askareista pesän rakentaminen ja luonnollisestikin munien tuotanto ja hautominen. No, hautominen onkin sitten kyllä helpompaa, koska koiras hoitaa hautojan ruokahuollon. Kuoriutuneita poikasia vanhemmat sitten ruokkivatkin yksissä tuumin. Vihervarpunen on siemensyöjä, mutta poikasiaan ne ruokkivat hyönteisravinnolla. Sen aikaan kuitenkin vasta toukokuussa poikasten kuoriuduttua.